Tämän hänen nimeään kantavan laulukilpailun perustajan ja mesenaatin kanssa edellisten kilpailujen parhaiden sijoittuneiden laulajien suorituksia. Minulla on tuolla ne kaikki nauhalla ja monta kertaa sunnuntaina, kun talvella on ikävä ilma, niin mä istun vaan ja tuon ruokani tänne ja pistän levyt nuo nauhat menemään. Ai, se oli ihana minusta. Kansa tykkäsi hänestä heti paikalla, Dilbergistä hirmuisesti. Hän laulaa nykyisin 2 vuotta tuolla Bonnissa. Ja kävin katsomassa juuri hänen ensi-iltaansa tässä tammikuussa. Ja se oli tämä olympiarooli siinä Hoffmannin seikkailuissa. Ja kyllä senkin näki, että kyllä kansa piti hänestä. Että kyllä, ja olihan hän, kyllä hän on hyvin kehittynyt. No nyt hän jatkaa vielä kai vuoden siellä ja saa sitten nähdä, mikä on. Niin. Euroopassa tukevasti. Minusta tuntuu, että hänellä on jalat hyvin tukevasti Euroopassa, Keski-Euroopassa. Competition brought me to Western world, really, and I have started from Finland. Yes, and it changed my whole life, many things. That means for me very much because many singers, they all came already, they were already here or in Middle Europe, or they have already had some career. But for me, that was really a beginning. Voi kun näkee hänet tuossa tuommoisena nuorena poikana. Nyt kun hän tuli, kun hän oli vähän pyylevöitynyt ja oikein hurmaava kertakaikkisesti nuori mies. Eihän hän nytkään vanha ole, mutta joka tapauksessa niin hän on edukseen muuttunut hirmuisesti. Hän asuu Dresdenissä. Hän laulaa laajasti Englannissa hyvin useasti. Englannissa, mutta ympäri Eurooppaa. Hän on tehnyt levyjä. Hän on kehittynyt hirveästi. Mä olen seurannut muuten häntä. Hän kävi Suomessa, oli solistina täällä oratoriossa ja sitten hän antoi oman konsertin. Ja minä kävin aina häntä tervehtimässä. Ja hän kysyi minulta sitten niin saksaksi, että sitzen Sie jeden Abend im Konzert? Ja nytkin niin mä kävin häntä tervehtimässä, kun hän oli helmikuussa täällä. Niin vein hänelle Suomesta kirjan, kuvakirja, joka on saksankielinen. Ja minä en oikein näin, kuinka hän nousi aivan näin. Ja otti ilmaa ja tuli ja halasi sitten niin, että oli oikein mukava olla hänen syleilyssään siinä.
Für mich war es damals besonders wichtig, weil ich in der damals noch existierenden DDR lebte, in Ostdeutschland also. Und dann war es eigentlich fast eine Bedingung, dass man einen Preis gewinnt bei einem Wettbewerb, bei einem großen internationalen Wettbewerb, um einen Reisepass zu bekommen. Also schon allein diese Tatsache war ganz entscheidend, dass ich überhaupt eine Karriere machen konnte. Hän oli erittäin viehättävä tyttö. Mä olen nähnyt häntä hyvin monessa roolissa, muun muassa Ruusuritarissa. Ja siinä oli Marshall-kattorina Kirite Kanava. Ja hän oli niin kaunis tämä tyttö. Hänellä oli hirveän hyvä vartalo ja sitten hänellä oli se hopeinen tuo miehen puku päällä. Se oli kyllä nähtävyys. Hän on esiintynyt Viinissä Chernoffin kanssa Rosinana. Ja sitten hän on ollut Milanon Scalassa, Amsterdamissa nyt ja Stuttgartissa. And I learned so much, and I knowing after competition, knowing there's many things, many music I have to learn, and I know how important to improve myself after competition. And I think I was very lucky, and even I won the first prize, but the memory in I'd say like in the beginning of my career, really I feel it's, even after competition, I went back to China, but this kind of things exciting me to going forward, you know, to pursue what I want to for my future. It's a really unforgettable. Sillä on muuttunut toikin poika. Oi hyvänen aika. Kyllä hänellä on ollut aika monet roolit tuossa Metropolitanissa. Hirmuiset roolit. Nyt on kokonaan Euroopassa kevään ajan. Hänellä on konsertti ensi kuun 25. päivä Leningradissa ja sitten hän laulaa Pariisissa paljon nyt ja sitten hän laulaa Münchenissä. Ja sitten 20. päivä tammikuuta hän on vasta tuolla Metissä. Ja siellä menee Simon Boccanegra. Ja sehän on oikein suuri rooli. Sitä pitää mennä katsomaan sitten. But of course, self-situation, each second of this time, and even before, even after, I remember everything
and it was the most fantastic time in my life. But what about how important this competition was in my life? It is absolutely clear that first of all, I start to trust in myself more and more. But this competition for me, more than everything, because each time I came back in my imagination to that time, it makes me more secure and more happy. And of course, personal contact with Miriam Helin, I keep it, and we try to meet each other as soon as possible. She is coming to listen to my performances, sometimes in European opera houses, sometimes in St. Petersburg, and sometimes Und natürlich an Frau Miriam Helin, die ja also unglaublich nach wie vor ich möchte fast sagen, ein Energiebündel ist. Als junger Mensch kann man sich nur wünschen, dass man diese Energie sein ganzes Leben beibehält. Und ich kann und möchte Frau Miriam Helin nur wünschen, dass sie noch viele Wettbewerbe mit dieser Energie erlebt.